Se on 8000 metriä ja kello tulee 5 ja aurinko alkaa nousta ja kyllä on meitsillä aika lailla nollat taulussa. Ollut aika pirun rankka päivä. Tosi vaikea huippupäivä. Pitkiä traversseja ja tosi raskasta. Niin nyt kun valostuu, nyt siikataan, että missä on Dallagirin korkein kohta. Yeah. Ei ole mikään freesi olo. Yeah. Ja nyt ollaan täällä Dallagirin huippuharjanteella. Aikaa meni ihan sikana pidempään kuin oli tarkoitus, mutta täällä ollaan. Nyt tästä hipsin vielä tonne Dallagirin korkeammalle kohdalle ja lähden alaspäin. .5. Dallagirin huippu, Nepal. Yeah. On ihan sairaan hieno päivä. Tuo näkyy Annapurna. Mut kyllä pakko lähteä alas, on vielä pitkä matka. Pitkä matka leiriin.